Hämmentäviä uutisia helmikuussa Trumpista Amerikan suunnasta. Tässä on jotakin outoa. Tämä on julkaistu TT:ssä 2.2. Tuossa. Trump haluaa leikata rajusti uusiutuvan energian rahoitusta. Sota kaunista ja puhdasta hiiltä vastaan päättyi. Tämä kuulostaa äkkiseltä aika rajulta, ja tämä on tietenkin tehty siinä mielessäkin, mutta tässä on jo oleellista se, että on olemassa semmoinen polttotekniikka kuin IGCC-polttotekniikka, mikä muuttaa hiilen yhtä puhtaaksi polttoaineeksi kuin maakaasun polttokin. Mutta sitten tästä löytyy täältä artikkelin lopusta aivan huikea vihje, mistä tässä on kyse. Tässä on nyt maininta tästä aurinkopaneelien Kiinan tullista, mutta 2 päivää sitten Trump sanoi puheessaan hallintonsa lopettaneen sodan kaunista ja puhdasta hiiltä vastaan. Tämä on siis se IGCC, mistä ei puhuta Suomessa mitään, mutta tämä. Washington Postin mukaan Yhdysvaltojen energiaosaston rahoituksesta 7% on suunnattu uusiutuvan energian ja energiatehokkuuden edistämiseen. Lehden mukaan suurin, huomaa, tämä on erittäin tärkeä nyt. Lehden mukaan suurin osa energiarahoituksesta käytetään maan ydinaseiden varastointiin ja ydinvoimateollisuuden jäteongelmien ratkaisemiseen. Eli se hätä on Amerikassa niin kova tästä ydinasejätteistä, että on pakko suunnata valtavia rahasummia ydinteollisuuden jätteiden ongelmien ratkaisemiseen, mitä ei ole ratkaistu tähän mennessä lainkaan. Eli nyt kun typpikehä alkaa palaamaan ydinjätevarassa liekehtivässä, onko siellä kaikki Amerikan ydinjätevarastot liekehtii. Nyt on paniikki päällä, nyt on pakko reagoida, jostakin on äkkiä saatava rahaa. Ja tässä on hyvin oleellista se, että ydinteollisuuden ongelmiin on pakko pureutua, koska ne on niin akuutteja ja äkillisiä. Mennään eteenpäin. Tämä oli äärettömän tärkeä lisäys tässä.